Hei, se jo pylkille. No morjesta, mitä nyt? Mulla on tässä vähän kiire, kun mulla on tossa sellainen yksi aika tärkeä juttu, väliovet. Niin väliovet, niin joo. Mitäs jos mä tekisin ne itse? Kun sit niistä tulee niinku sen näköiset, kun itse haluu ja... Mä hoidan, ihan rauhoistut vaan. Joo, ei kun kyllä tätä hommaa mä voin vähän siirtää tätä mun, joo. Hei, nyt mä löysin, täällä on aivan loistavaa tällaista väliovimateriaalia. Tää on niinku ilmakuivattua. Tässä on sellainen erikoinen uusi juttu, että tätä on niinku kostutettu vähän vielä. Että se ei niinku halkeile sitten. Ota pian hetki, mä laitan kaiuttimille. Oi, kato! Tää on tästä liimapalkkia. Kuuntele nytte! Kuulitsä? Joo! Hei! Ai mitä? Aiet antaa niitten laittaa ne. Täytyy tänään saada ne. Karmien asennus. No, se on vähintään se 3 päivää. Sit niin sovis on väärä kätisyys. Se on 2 viikosta kuukauteen, kun ne saa sen laittaa. Ai antaa niitten tehdä se. Ai jeltvin. No niin, joo. No hyvä, hei. Kun ei uskota. Mä sanoin, että se on 2 viikosta kuukauteen ennen kuin ne ovet on siellä. Mä olisin vartti, niin siellä olisi ollut ovet sisällä. Mutta toisaalta, vähän kerkee nyt pidikin. Mä onko tänne umpeen jäätynyt tää koko järvi? No niin, nyt sit katsotaan. Miten ne on, minkälaiset sisäovet tänne on sitten laitettu? Ne ei varmaan vielä asennettukaan. Ai ne on asentanut ne. Aha. Mä on ne lait. No, herranjestä. Ihan varmaan ei toimi. Kato. Ja... Aha. No, se on oikein selvä. Missä välissä ne on kerennyt nää laittaa? Täällä on karmi. Siis tästähän ei oo kuin niinku... muutama tunti. Mä oot siellä pilkillä kauaa voi. Jeltven on oviasiantuntija, joka kehittää, valmistaa, markkinoi ja myy visuaalisesti ja toiminnallisesti laadukkaita ovia suomalaisiin koteihin ja julkisiin tiloihin. Jeltven myöntää sisäovilleen 2 vuoden tuotetakuun ja ulkoovilleen 12 vuoden suorana pysymistakuun. Jeltven ovien kätisyyden vaihtaminen ja lukon kääntäminen on helppoa. Myös oven korkeuden säätäminen käy vaivattomasti. Jeltven ovet on suunniteltu antamaan kestävää lisäarvoa kodillesi. No onhan nekin. Vaikkei tietenkään yhtä hyvät kuin itse tehdyt.